Sen kaupoja. Kyllä. Siitä tulikin mieleen, että Clint Eastwood! What a stupid name is that? Palu tulevaisuuteen kakkonen.
Kyllä matkalle mahtuu kaikenlaista säätöä ja tarinaakin riittäisi vaikka koko illan. Kaikesta näkemästä ja koetusta, mutta mennäänpä suoraan kevääseen, odotetaan vaikka ihan. Hän on liian nuori, ettei voi kertoa mitään. No ei joo, no en mä nyt tiedä. Mähän on just itse kanssa. Onko 18? Ihan olen ihan 2-3. Anteeksi. Tai siis mehän ollaan tämmöinen Suomen virallinen My Little Pony -bändi. Nimenomaan. Virallinen ikinuori bändi lähtee katsomaan. Nyt ollaan virallinen museobändi. Nimenomaan. Joo. Mutta ei mikä tahansa, vaan Helsingin. Niin, Helsingin museobändi. Kiertävä semmonen. Juu, ei kun katsotaan vaikka, että jos meillä toi pääsiäinen pälähtää tuossa keväällä, niin siihen tarvitaan munia ja vaan luuta puuttuu ja sitten vähän jumpataan.